Siunatut ihmiset, Herra Jehova, taivaan Jumala on juuri puhunut kanssani pari minuuttia sitten. Uudestaan siunatut ihmiset, Herra kaikkivaltias Jumala, Jehova Adonai, Herra Jumala, Jehova Eli, Herra minun Jumalani, Jehova Hamelek, Jehova Hashea, Jehova Hasofet, Goel, Jehova Gana, Yasha, Jehova Shalom, Jehova Zitkenu. Hän on juuri puhunut kanssani, siunatut ihmiset, vain muutama minuutti sitten, hyvin, hyvin voimallisessa keskustelussa. Ja tässä keskustelussa Herra on puhunut tosi massiivisesta herätyksestä, joka on tulossa iskeytymään seurakuntaan, iskeytymään Kristuksen seurakuntaan tässä Kenian maassa. On jotakin meneillään, joka on ihmeellistä, että juuri nyt kaikki vaivan näkö, minkä Herra on laittanut tähän maahan vuosien saatossa, tuodakseen herätyksen tänne, nyt se alkaa tuomaan hedelmää ja saavuttamaan huippunsa. Tämä voi kertoa teille, että Messias on tulossa, koska tässä valtavassa keskustelussa Herra vei minut kahvilaan. Se näyttää illalta, että tämä paikka on baari. Siellä on meri, se on niin kuin avoin ulkoilmakahvila. Monet ihmiset ovat ulkona. Ja se on tosi luksuskahvila. En tiedä, onko se jossain ostoskeskuksessa, Karenissa, Lovingtonissa, Riverside Driveissa. Mutta se on tämmöinen yläluokkaisten kahvila. Ostoskeskuksessa. Iltaisin siitä tulee baari. He myyvät alkoholia. Ja sen tyyppiset ihmiset, jotka menevät sinne, ovat sivistyneitä, rikkaita ihmisiä, jotka ovat korkeasti koulutettuja. He ovat monet opiskelleet ulkomailla, Euroopassa, USAssa, Kanadassa, Australiassa, missä tahansa. Herra vie minut sinne. Kun hän vie minut sinne, sitten on vanhempi nainen. Hän on laittanut hiuksensa kampaamolla. Ja hänellä on pitkä takki ja housut. Ja kun olin lähdössä pois, sitten päätin kävellä häntä kohden ja kysyn kysymyksen. Kysyn häneltä, olet uudesti syntynyt? Hän sanoi, ei, en ole uudesti syntynyt. Kysyn uudestaan, haluaisitko vastaanottaa Jeesuksen nyt? Sitten välittömästi hän poisti kenkänsä ja polvistui. Ja hän nyökkäsi ja sanoi, haluaisin vastaanottaa Jeesuksen nyt. Hän oli jo tilannut kahvia ja alkoholijuomia pöydälle. Hän astuu pois siitä, poistaa kenkänsä, polvistuu ja nostaa kätensä ylös. Hän haluaa vastaanottaa Jeesuksen. Kun alan johdattamaan häntä Jeesukselle, valtava myrsky ihmisiä. Ihmiset juoksivat näin monia käsiä ja päitä ja ihmiset kamppailevat päästäkseen kahvilaan, jotta he voisivat kansottaa osaa tuohon rukoukseen, polvistua ja vastaanottaa Herran. Se nälkä oli niin peljättävä, että ihmiset siellä kahvilassa, jotkut työntekijät juoksivat karkuun sille takahuoneisiin. Paljon ihmisiä yhtäkkiä rynni kaduilta ja ovi oli liian pieni heille. Oli valtava, he tönivät toisiaan ja he rynnivät sisälle. Minäkin haluan vastaanottaa Herran, he huusivat. Ja he rynnivät sinne kahvilaan, missä johdatin naista Herralle. He tulivat ja polvistuvat ja vastaanottivat Jeesuksen hänen kanssaan. Se oli tosi peljättävä hetki, kunnes jotkut tarjoilijat siellä pakenivat toisesta sivuovesta pois. He eivät koskaan ole nähneet tällaista myrskyä. Ihmiset myrskysivät kahvilaan haluten vastaanottaa Herran. Sitten sen jälkeen Herra vei minut ulos. Sen jälkeen, kun he olivat vastaanottaneet Herran, ihmiset kävelivät, monet kävelivät siellä kadulla ja rynnivät siihen kahvilaan vastaanottamaan Herran, koska he kuulivat, että tuossa paikassa ihmiset johdetaan Herralle Jeesukselle. Että on joku,
joka johdattaa heitä Jeesukselle tuossa kahvilassa, näin monien ihmisten tulevan, kävelen kaduilta, tullen tuohon paikkaan vastaanottamaan Jeesuksen. He kuulivat, että joku johdattaa ihmisiä Jeesukselle siellä. He alkoivat tulemaan suurissa määrin, monet eri suunnista, kaduilta Nairobista. He tulivat vastaanottamaan Jeesuksen. Sitten tämän jälkeen hän myöskin näytti minulle semmoisia villipetoja, villikoiria, jotka olivat ulkona, mutta ne eivät koskeneet niitä, kun ne tulivat vastaanottamaan Jeesuksen. Ne vain menivät heidän ohi sen jälkeen, kun he vastaanottivat Jeesuksen. Se oli ihmeellistä, koska Herra näytti minulle, että naiset pukeutuivat pyhästi sen jälkeen, kun he olivat vastaanottaneet Herran tällä tavoin. Heidän vaatteensa olivat pyhät, heillä oli pitkät hameet, pitkät takit, jotka peittivät heidät tosi hyvin. Hame ylti aina varpaisiin saakka, ja sitten he menivät kotiin suuressa ilossa, juhlinnassa. Herra näyttänyt minulle tosi suuren herätyksen, joka on tulossa iskeytymään tähän maahan. Se tulee olemaan uskomatonta. Hän tulee käyttämään tätä esimerkkinä kansakunnille. Ihmisen sydämessä on nälkä vastaanottaa Jeesus. Kuinka upea vastaanottaa Jeesus. Ja oli myrsky tuossa unessa. Minäkin panikoin sitä. Panikoin siinä unessa. Koska oli paljon ihmisiä, jotka rynnivät. Minäkin haluan vastaanottaa Jeesuksen. Odota minua. He huusivat ovella. He yrittivät työntää itsensä sieltä ovelta. Se ei ollut edes normaali ovi, mutta pari kertaa leveämpi. Ja suuri joukko yritti rynniä sisälle. Se oli ihan mahdotonta heidän tulla sinne helposti. Heidän täytyy kamppailla sen eteen. Sitten tämän jälkeen he vastaanottivat Herran. Sitten jälleen lähdin ulos sieltä takaovesta, kahvilasta. Siellä on portaat, jotka menevät alas nyt, jotta voit mennä toiseen rakennukseen samassa ostoskeskuksessa. Näin monet ihmiset rynnivät. He rynnivät. Ja jahtasivat minua vastaanottakseen Herran. Se oli peljättävä, panikoin, koska oli niin paljon ihmisiä, jotka juoksivat. Niin monet ihmiset tulivat vastaanottamaan Herran, ja nälkä oli uskomaton. Sitten jälkeen Herra näytti minulle rammat, jotka tulivat kävelemään. Näin ramman lapsen, tytön, joka on täysin sokea. En tiedä, minkä ikäinen hän on. Ehkä 7 tai 10-vuotias. Hän on sokea. Hän on täysin sokea, ja silmät avautuvat. Herra sanoi, katso, kirkkaus on lähtenyt sinusta ja koskettanut häntä, ja hänen silmänsä ovat avautuneet. Sitten on rampalapsi, joka tulee myöskin kävelemään. Suuri herätys räjähtää tässä maassa. Herra sanoi, että on suuri herätys, joka on tulossa Keniaan. Se kuuliaisuus ja uskollisuus, nöyryys tässä maassa, ihmisissä. Se, että he tekevät, mitä Jumala sanoo, ja he kuuntelevat Messian tulemuksen julistusta, sitä sanomaa, joka julistaa, että olkaa pyhät, olkaa vanhurskaat, olkaa Jumalan pelossa, hylätkää luopumus, seksuaalisynti, seksuaalinen himo. Teidän tulisi pukeutua pyhästi. Tämä kuuliaisuus, Herra, palkitsee tämän maan. Kuuliaisuus, kun he isännöivät 2 Raamatun muinaista profeettaa tässä maassa. Kaikkivaltias Jumala tulee nyt avoimesti siunaamaan tätä kansakuntaa tällä valtavalla siunauksella, Jeesuksen pelastuksen herätyksellä. Ihmiset palaavat Jeesuksen luokse, ihmiset vastaanottavat Jeesuksen. Ihmiset poistetaan helvetistä ja tuodaan taivaaseen. On tämä suuri herätys, jonka Herra tulee räjäyttämään tässä maassa. Se on peljättävää. Ihmiset voivat juosta pakoon. Kun katson sitä, niin melkein juoksin karkuun. Se oli pelottavaa nähdä, kuinka he rynnivät. Yritin katsoa, mihin voin juosta. He rynnivät tavalla, joka oli peljättävä. Se nälkä on ihan kylttymätön. Se on niin näkyvä. Voit nähdä sen, voit koskea siihen. Ja he huusivat, minäkin haluan vastaanottaa Herran. Minä haluan vastaanottaa myös Jeesuksen. Pystyn näkemään vain päät ja kädet, kun he yrittivät rynniä ovesta. Ne ovat sivistyneitä, hyvin koulutettuja ihmisiä. He puhuvat, heillä on jopa aksentti, ulkomaan aksentti.
He ovat kenialaisia, jotka ovat olleet ulkomailla. Ja Herra tavoittaa heidät. He ovat laittaneet hiuksensa kampaamolla, koska muistan yksi heistä, kun kosketin hänen päätään, kun halusin johdattaa hänet Herralle, niin näin, että hän on laittanut hiuksensa. He ovat rikkaita, varakkaita. He ovat oikein viimeisen päälle pukeutuneita siellä yläluokkaisessa kahvilassa. Herra on nyt muistanut näitä ihmisiä, jotka olivat itse tyytyväisyydessä, välinpitämättömyydessä, omahyväisyydessä, tämän maailman asioiden tähden. Hän haluaa sisällyttää heidät laumaansa, Herran laumaan. Hän sanoo, minulla on myös muita lampaita. Heidätkin minun täytyy tuoda sisälle tähän laumaan, jotta minulla voi olla yksi lauma. Ja he myöskin kuuntelevat ääntäni. Herra nyt tavoittaa ihmisiä, josta ajateltiin, että heitä ei voisi tavoittaa tässä yhteiskunnassa. On massiivinen herätys, joka on tulossa. Se tulee olemaan peljättävää. Ja Raamat tulevat nousemaan ylös sokeat näkemään. Näin kuinka yksi tyttö, joka on sokea, hänellä on vaalea paita. Sitten on rampapoika, joka kävelee. Monet rammat nousevat sokeat näkemään. On suuri herätys, joka tulee iskeytymään tähän maahan. On jo massiivinen herätys meneillään. Tosi massiivinen. 77-40 niin kuin ihmiset vastaanottavat Herran ryhmissä joukoittain. Mutta on suurempi, mitä Herra nyt suunnittelee sadon korjatakseen koko kansakunnan. Hän haluaa saavuttaa ihmiset, joita ei pystytty saavuttamaan, jotka olivat niin kiireisiä heidän urallaan, heidän työpaikoillaan, heidän rikkauksissaan ja koulutuksessaan ja yhteiskunnassaan, statuksessaan. Hän aikoo saavuttaa heidät Jeesukselle. Teidän täytyy nyt lähteä ulos. Ihmisten sydämet ovat valmiit, kansakunnan sydämet valmis herätykselle. Herra haluaa näyttää, osoittaa. Hän haluaa näyttää lopunen herätyksen täältä. Hän haluaa näyttää maailman kansakunnille sen kauneuden, kun totellaan Herran kahta megaprofeettaa. Heitä, jotka keskustelevat Jumalan loistelijan karitsan kanssa peljättävällä tavalla Jumalan valtaistun salissa sisällä taivaassa, ne muinaiset Jahven profeetat ja kirkastetut, jotka puhuvat Isä Jumalan kanssa siellä Jumalan armon liiton arkin luona, kun Jumalan pilvi tulee ja laskeutuu tuon armon liiton arkin ylle hyvin peljättävällä tavalla. Nyt he ovat julistaneet täältä, että Herra kaikkivaltias Jumala on puhunut pari minuuttia sitten, että ihmisten sydämet tässä maassa kansakunnassa ovat nyt avoimet Jeesukselle, pelastukselle, herätykselle. Nyt työntekijät lähtekööt ulos, sillä sadonkorjuuta on paljon. He etsivät jotakuta, joka johdattaa heidät Herralle, tarkoittaa heidän sydämensä ovat valmiit. Herran henki on nyt avannut heidän sydämensä tässä maassa, ja hän haluaa osoittaa ja shokerata kansakuntia ja näyttää, miltä lopunen herätys todella näyttää, kun kansakunta on kuulijainen, eikä ole täynnä itseään, niin kuin USAssa, Kanadassa, länsimaissa, täynnä itseään, täynnä rikkauksiaan. Pastorit ovat täynnä itseään. He eivät voi totella Jumalaa. He eivät ole kuuliaisia Herralle. He ovat ylimielisiä, kopeita. He puhuvat yksityislentokoneista ja niin päin pois. Joten Herra todella haluaa palkita tämän maan ja näyttää, mitä tarkoittaa totella Herran ääntä ja ne, mitä tulee siitä, jotka tulevat, kun ollaan kuuliaisia Herran kahdelle muinaiselle profeetalle. Tämä on kaunis herätys. Herra on näyttänyt minulle pari minuuttia sitten. Luin Raamattua, nukahdin. Tämä on se, minkä Herra näytti minulle. Ja Herra sanoo, että mikä tahansa muu kansakunta, joka myöskin seuraa Kenian esimerkkiä, oppikaa Kenialta tämän luokkahuone. Hekin tulevat sadon korjuumaan lopunain herätyksen sadon. Muistakaa, tämä tapahtuma, tämä herätys, jonka Herra on näyttänyt minulle, tämä on kirjaimellisesti katsoen kansakunnan sisäänpääsy taivaaseen. Se, kun poistetaan kansakunta helvetistä, tulijärvestä, taivaaseen, kuka ei halua tätä,
Mikä kansakunta ei toivoisi, kaipaisi tätä? Mikä kansakunta ei haluaisi nähdä Jumalan voiman demonstroitavan heidän maassaan? Rammat kävelevät, sokeat näkevät, kuurot kuulevat, halvaantuneet kävelevät, kasvaimet ja leprapitaali puhdistuu pois, selkärangan ongelmat, sydän ongelmat, munuaisongelmat paranevat. Kuka ei haluaisi nähdä Jumalan voimaa demonstroitavan heidän maassaan? Tämä on se julistus, Jahven julistus. Tämä on se, minkä Herra on puhunut kanssani pari minuuttia sitten, että massiivinen herätys on tulossa. Ja kaikki, joita ei pysty saavuttaa, ne sivistyneet heidän sivistyneissä kodeissaan ja urallaan ja naapurustossaan. Herra sanoo, että heidän sydämensä ovat nyt valmiit. He kaipaavat, että heidät johdetaan Herralle. He kaipaavat vastaanottaa Jeesuksen. Joten työntekijät lähtekööt, sadonkorjuun Jumala on nyt julistanut, että sato on valmista leikattavaksi. Hän on nyt julistanut, että ihmiset, työntekijät, hänen työntekijät lähtisivät nyt. Heidän tulisi nyt lähteä sadonkorjuuseen. Messias on tulossa. Muistakaa, ilman pyhyyttä kukaan ei tule näkemään Herraa. Olen nähnyt Messian tulemuksen. Olen nähnyt kuninkaan tulevan. Hän, joka puhuu kanssani valtaistuin salissa, hän on luoja itse. Tämä on universumin luoja. Tämä on kuningas itse. Ja hän on tulossa. Kiitos. Toda shalom. Erev tov. Ja sitten seuraavassa osassa tätä keskustelua. Herran Jehova Jahven kanssa. Siunatut ihmiset. Toisessa osassa tätä keskustelua. Herran Jehova Jahven kanssa. Herra vei minut jälleen. Toiseen paikkaan, joka on julkinen paikka. Se näyttää ihan kuin kostoskeskukselta, mutta tällä kertaa, kun kysyn heiltä, haluaisitteko vastaanottaa Jeesuksen, he nyökkäsivät päällään. Ja kun yritin rukoilla heidän puolestaan, he sanoivat, ei, meidän äidinkielellämme. Joten etsin ihmisiä, jotka pystyvät puhumaan heidän kieltään. He olivat valmiit vastaanottamaan Herran, mutta en pystynyt puhumaan heidän heimokieltään, äidinkieltään. Joten etsimme ihmisiä, että he voisivat johdattaa heitä heidän omalla heimokielellään, äidinkielellään. Kysyin, kuka voi puhua tätä kieltä? Sitten he tulivat. Sitten sanoin, voitko toistaa perässäni, jotta hän voi vastaanottaa Herran? He nousivat ylös. Ja sitten pitelemme käsistä kiinni ympyrässä. Suuressa, valtavan suuressa ympyrässä. Ja sitten he vastaanottivat Herran heidän heimokielellään, äidinkielellään. Eri paikoissa he vastaanottivat Herran äidinkielellään. Tämä on tosi shokerava herätys. Herra on muistanut tätä maata hyvin shokeravalla tavalla. Herra on muistanut tätä kansakuntaa hyvin, hyvin shokeravalla tavalla. On jotakin, mitä he ovat tehneet, joka on kunnioittanut Jumalaa. He ovat vastaanottaneet Herran kaksi megaprofettaa kunniallisesti. Ihmiset vastaanottivat Herran heidän kielellään, kun kysyin, haluatteko vastaanottaa Herran Jeesuksen, ja he nyökkäsivät päällään. Mutta kun aloin johdattamaan heitä Herran luokse englanniksi, he sanoivat, ei, tämä kieli, äidin kieli. Ja sitten etsin ihmisiä, jotka tulisivat puhumaan heidän kieltään. He nousivat ylös ja pitelimme toisistamme kädestä kiinni ympyrässä, kun he vastaanottivat Jeesuksen. Joka paikkaan, mihin menimme, niin he pitelivät toisiaan käsistään kiinni ympyrässä vastaanottaen Jeesuksen äidinkielellään. Sanottuna englanniksi ja sitten tulkattuna heidän äidinkielellään. He toistivat sen perässä. Ja toisessa paikassa he pyysivät, että heidät johdetaan Herralle heidän äidinkielellään, koska he eivät pystyneet puhumaan englantia. Tämä on tosi sokeraava historiallinen herätys. On jotakin, mikä Kenia on tehnyt niin hyvin isännöidessään Herran Jahven palvelijoita ja totellen Herran ääntä, että Herran päättänyt nyt tuoda kukoistamaan, räjäyttäen herätyksen liekit tässä maassa. Tämä on kaunis herätys, pelastuksen herätys. Se herätys, kun Jeesuksen massoittain herätys, jossa valmistaan tie Messian tulemukselle,
se, kun koko kansakunta poistetaan helvetin tulesta ja asetetaan Jumalan valtakuntaan. Tosi kaunis herätys, joka on iskeytynyt tähän maahan tosi historiallisella tavalla. Ja Herra haluaa käyttää tätä näyttääkseen kaikille kansakunnille ulkomailla, että on tosi tärkeää kunnioittaa Herran ääntä, milloin tahansa ääni ilmestyy. Saarnaten, tehkää parannus, kääntykää pois synnistä, vastaanottakaa Jeesus Kristus Herraksi ja vapahtajaksi, valmistakaa tie, pysykää pyhyydessä, omatkaa Herran pelko, vastaanottakaa Pyhä Henki, Messias on tulossa, kun tuo ääni ilmestyy maahan ja kunnioitat sitä ja tottelet, niin Herra haluaa osoittaa, mitä se tarkoittaa, kun sadon korjaatte, kun teidän sukulaisenne, perheenne, äitinne ja isänne, puolisonne, lapsenne, setänne ja tätinne nyt vastaanottavat Jeesuksen. Tämä on kaikista kaunein kansakunta ikinä, missä lopullinen herätys on tullut kukoistamaan nyt, ja ihmisten sydämet ovat valmistettuja Pyhän Hengen toimesta. Messia loistelee sen tulemukseen. Tämä on upea pelastuksen aikaa. Jeesus herätys. Kun vastaanotetaan Jeesus, kaikista kaunein herätys Raamatun historiassa. Ja voitte kertoa, että kun Herra tekee tämän, hän näyttää muille kansakunnille, mitä tarkoittaa, kun totellaan hänen ääntään, kun näette rampojen kävelevän, sokeat näkevät, kuurot kuulevat, se puhuu teidän sieluillenne. Se on, mitä tapahtuu täällä. Monet rammat kävelevät, monet sokeat näkevät, monet kasvaimet sulavat pois. Vain pari viikkoa sitten huuhdoin kasvaimia ulos Jeesuksen väkevässä nimessä. Sokeat silmät avautuivat, ja nyt on enemmän rampoja, jotka tulevat kävelemään, enemmän sokeita silmiä tulee avautumaan. Kaikki valtias Jumala kohdistaa sinun sieluusi, hän puhuu sieluillenne. Ja nyt on massiivinen, kaunis herätys, joka on tulossa tähän maahan. Jeesuksen väkevässä nimessä.